Tulkaa! Moi, perheeni! Androksen kuninkaallinen perhe! Perheeni! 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 Niin. Kuningas Teredor antaa tyttärelleen Leilalle Neptunen erikoislaatuisia voimia omaavan miekan. Sillä välin Tritanus poistaa valonpilarin Sinetin ja aiheuttaa auringon pimennyksen taikaulottuvuuteen. Pystyykö Stella pelastamaan isänsä, jonka elämä riippuu Solarian auringosta? Ollaan lähellä. Hyvä, koska täytyy jo pian lähteä etsimään hänet. Tulkaa!
Kaukana se ei voi olla. Ai niin, kiitos tytöt. Voi Kiko, luota häneen. Winksit ratkaisevat viimeisen arvoituksen ja selvittävät rohkeuden helmen sijainnin. Tyttöjen pitää jättää dominon nousujuhlat kesken ja rientää suurelle keltariutalle. Heidän pitää osoittaa rohkeutensa dominon vesissä saadakseen viimeisen helmen haltuunsa. Salaisuuksien paljastamisista.